harrastanut tällainen pelaamista on tapahtunut vuoden. Siitä 4 vuotesta asti. 11 vuotta sitten jo ihan pelattu, eikä vaan katsottu vierestä. Ihan ala-asteelta. No vasta 2 vuotta mä aloitin kyllä ihan skidinä, mutta sitten mulla oli sellainen pitkä tauko, että mä en pelannut. Ehkä noin 2-vuotiaana poistin jo isoveen vanhat 8-bittiset tiedostoja. Suurimmassa osassa sen kaikki tiedät sä niinku pleikkarilla, et en mä tietokone pelää pelaa kauheasti. En oo lähtenyt pelaamaan mitään muuta kuin lollia, kun se vie niin paljon aikaa itseltä ja friendit pelaa pelkästään melkein sitä. Kaiken näköisiä, mutta enimmäkseen nyt näitä toiminta- ja sitten noita strategiapelejä. Pienempänä ainakin tykkäs just kaikkia tasohyppyöitä ja muita enemmän. Et nyt se alkaa valitettavasti mennä vähän siihen suuntaan, että tulee noin urheilut ja sotapelit vaan. Mä oon aloittanut pelaamaan Battlefieldia ja sitten mä oon Age of Empiresin suuri fani. Vaikka Battlefield 3 ja vaikka näitä Call of Dutyä ja näitä. Ja sit tulee välillä pelattua näitä kaiken maailman tasohyppelypelejä. Esim. Vaikka sellainen massapeli, mikä kaikki varmaan tietää, on siis kaikki Kingdom Hearts ja tämmöistä. Se voit päättää itse, mitä sen pelin tapahtuu. Se on semmonen vähän niin vapaus. Friendien kanssa on hauska pelata sitä ja sit oppii uusia asioita niiltä. Ja kun on niin paljon eri tasoisia pelaajia meidän kaveripiirissäkin. Kavereiden kanssa pelaaminen, niin se on sitä sosiaalista toimintaa ja semmoista pientä kilpailua. Ne tarinat. Mä tykkään just niinku, esim. Kingdom Hearts, kun se on kunnon juoni. Et mitä niinku se on. Vähän niinku roolipelit niinku enemmän, koska niissä on niinku sellainen kunnon tarina, mitä niinku tykkää. Et sit tuossa niinku, se on niitä kaikkia videopätkiä mukana, niin se on, pitää olla mukana enemmän. Kehittyä ja et voi olla paremmin kuin muut niissä. Mä itse käytän sitä tosi paljon rentoutumiskeinoja, jos mä tuun töistä. Mä saatan pelata joku 1 tai 2 peliä ja sitten ruveta tekemään jotain muuta. Saa ajatukset kasaan ja niinku pääsee chillaan. Se on se, että sä pääst yksin ratkomaan jotain juttuja ja miettimään yleensä. Ehkä niinku just sillä vapauttamaan itseensä jostain muusta. Tavallaan kun omaa rauhaa ja ympäristöä hänet yli sandbox-pelit, joku Minecraft on siitä olisi kiva, että saa vaan mennä ja rakentaa ja tehdä mitä haluaa. Ja kyllä siinäkin toisaalta niitä kavereisit kaipaa seurakset. Aika vähän loppujen lopuksi pelaa yksin sillä, että mun mielestä se on enemmän sillä, että puhutaan että sosiaalisesta toiminnasta myös niinku muiden ihmisten kanssa, että en oo myöskään pelannut hirveästi yksin, että se syö sitten muusta ajasta niin paljon pois. Et jos pelaa muutenkin paljon friendien kanssa, niin en mä oo lähtenyt yksin pelaamaan. Mä tykkään niinku pelaa verkossa kavereiden kanssa. Sosiaalisuus. Sehän tulee uusia ihmisiä, uusia taktikoita tulee ja oppii ihan jatkuvasti, niin ei se pysähdy se pelin tyyli kenelläkään. Voi kommunikoida ja sosiaalisoida ja kehittää jonkun sortin tiimityöskentelytaitoja ja muitakin esimerkiksi just sotapeleissä. Ja no, ne herättää iloisuutta ja vihaa ja suuria intohimoja plus sitten niinku myös todella paljon väsymystä. Niinku häviää tietenkin, se suututtaa aina, mutta siis tietenkin se tuo se hyvä fiilis. Ja niinku, jos on niinku, niinku peleissä, jos niinku kaikki strategiat tulee sellainen jes hakkaa, tiedätkään, niin kaikki jukkeleita. Sit tulee, se on niinku jännittävää tavallaan, niinku pois arjesta. Totta kai pelit herättää tunteita, että niiden siis pitää olla jotain semmosia, millä ne saa niinku pelaajat jäämään siihen peliin koukkuun. Esimerkiksi toisissahan on just se tulee siitä, että miten ihmisillä on ne tunteet vaikka sotapelissä. Se, että ne ei halua vaan kuolla tai ne haluaa voittaa tai jotain. No ainakin stressi vähenee koulusta, kun pääsee vähän kai hiosta takapuolta muuallekin sinne koulun penkkiin. Kielitaitoa ehkä. No, en mä tiedä, se on hyvä fiilis. Kyllä se niinku sosiaalisesti, koska munkin mielestä, kun jos kaverit pelaa samoja pelejä, niin sitä tulee tietenkin keskusteluaiheet helposti. Ja no itselleni ei, mutta mulla on frendejä, ketkä siis harrastaa koodaamista. On siis yksi itse asiassa opiskelee tietokonealalla ihan pelien tekemistä ja tämmöistä. Niin hänelle kyllä, mutta itselleni ei. Mä en oo ihan varma, mutta mä oon kyllä ajatellut aina välillä vähän, että ne pelit on kuitenkin silleen mun mielestä ihan kiinnostavia. Että kyllä, sitä voisi kuvitella, että on sitä niin paljon tullut harrastettua, mutta kyllä se vähän vähentynytkin on. Joo, kyllä mä ainakin on niinku pelin kehittely kiinnostanut, vaikka ei itse ole sitä varsinaista harrastanut. Ja just kun mä uskon siihen, että se on kasvava ala varsinkin Suomessa. Ja korkeintaan joku semmoinen pelisuunnittaja tai suunnittelisi jotain hahmoja tai olisi joku ääninäyttelijä, voisi olla kiva. Pikemminkin jonain toimittajana tai mitä nyt näitä onkaan, lehtiä ja muita. Pikemminkin kuitenkin, kun
pelaajana sillä suoraan sponsoroituna tai jotain. Voiko ne päättäjät kuvitella ja tuoda niille jotenkin esiin sit se pelaamisen sosiaalisuus eikä aina uutisoida tämän negatiivisiin puoliin? Ja... No nuorisotaloillahan nyt noita pelikonsoleita aika usein on. Kyllä siis tämmöisiä peliltä ja siis myös tämmöisiä niinku laneja ja tämmöiset, niin ne kasaa oikeasti tosi paljon nuoria. Semmoisissa just voitais niinku jonkun sortin noita kisoja sitten pitää. Kurssi vaikka, että pelataan pelejä vaikka tietyllä kielellä, vaikka ranskaksi tai ruotsiksi, niin varmasti ihmisiä tulisi ihan sikana sinne kurssille, koska ne motivoitus, että ne, okei, ne pelaisi, mutta ne oppisi siinä samaa, että ne joutuisi niinku oikeasti käyttää päätä siinä. Niin...